Raita, on kyllä vähän. Se on ihan raidallinen. No, hieno. Kuinka vanha teidät? Ensi vuosi 13. Mutta se on iso ahven, voi juura. Tämä on raidat verran, joma on niin paljon. Oppura. Mutta siltä tuota lähtee karvaa ihan älyttömä. Mä haluan mennä tänne sisälle sinne. Tussia. Maaseudun raakaa lohta. Sillä ei tiedä mitään. Ei suolaita mitään. Ei ole mitään. Se on hyvä, se on hyvä. Joo. Se kalatus. Voit haalittaa se kalat. Terävä se kyyti koostaa. No mä tiedän. Olen muuakin mietitty, että siellä on raakari, mutta kun pidit se vaikutin sinne. Se oli taas kollis. Arvaa, kuka soitti mulle eilen. No, arvaa kaksi kertaa. Oikea, mun mummi. Lähtee reijo. Häh? Siis voitko tajuu? No en mä tiedä, mistä mä lähtee. Niin, no. Niin, että mä näin, että näitä hautajaksi. No, reijo. Nyt siellä. Tuhkapuppeja on sitten. Onko se laida yli vedetty?